No niin, morjens. Hyvät päivät kaikille ja tässä availlaan pakettia taas. Pakettia taas availlaan, eli tuli AliExpressis tuli yksi pieni paketti, mikä oli ihan naurettava hintainen, ja sitten Temusta vähän isompi paketti. Lähdetään aukaisemaan niitä ja kiitos vielä noille kaikille tilaajille, ketkä on mun kanavan lähtenyt tilaamaan ja toivottavasti tilaatte lisää. Tulee kiinnostavaa sisältöä, ainakin pyrin tekemään kiinnostavaa sisältöä ja koitan silleen tehdä vähän, että tulisi vähän laadukastakin sitä sisältöä. Et välttämättä ihan joka päivä tuu mitään, mutta pyritään siihen, että olisi laadukasta. Laadukasta, joo. Tossa varmaan sitten ensi viikon alkupuolella lähdetään taas kokkailemaan, että mulla on yksi juttu, mitä mä teen ainakin, ja tuommoista noin. Niin. Tulee sieltä viesteistäkin tuli yksi pyyntö, että tehdään noita hornetteja tai noita hot wingsejä. Niitä ainakin koitan tehdä alkuviikosti. En tiedä vielä millään reseptillä, mutta mä sain yhden reseptin tossa sille kokeiltavaksi, että kokeillaan sen mukaan varmaan tehdä. Mut ei mitään, hei, tämmönen. Kameralaukku. AliExpressiltä. Naurettavaan. Mitä se oli? Olisiko se ollut joku, ei se tainnut olla edes 50 senttiä. Elikkä 0,46. Katsotaan saadaanko me todella naurettavan halvalla lähti. Et nyt kun menin katsomaan tota jälkikäteen tätä pakettia täältä, klikataan tosta. Nyt se on 9,52. Että se on joku niinku tarjousjuttu, millä se lähti. Niin. Tässä on tosiaan tämmöiset verkkotaskut sivuilla. Sitten tämmöinen pieni tasku, mihin saa vaikka akkuja tai jotain. Tuolla mulla on latausjohto pohjalla ja kamera sitten menee siihen päälle. Ja toi on hyvä semmoinen pikkulaukku. No niin, ja sitten lähdetään aukaisen näitä muita paketteja. Et nyt tulee sitten vähän semmoista vissiä keittiökamaakin tosta. Laitas sä tuu sieltä. Tässä näin. Tällainen paketti. Pistäkää ihmeessä kommenttia kanssa, mitä mieltä ootte näistä. Niin. Tämmönen kananmuna kotelo. Saa kananmunia tonne. Vähän kipeä vielä. Tommonen. Siihen saa 4 kananmunaa. Kun mä lähden noille vaikka patikkareissuille, telttareissuille yöpymään jonnekin, niin saa kananmunaa mukaan. Eikä meidän rikki. Silleen kyllä vaikuttaa aika hyvältä. Tämmöset. Tosiaan näitä pari kappaletta, niin riippuu mihin reissuun menee, niin saa 8 munaa mukaan. Niin siinä on joka päivälle vaikka, jos menee pitkällekin, niin joka päivälle 1 muna ja tai 2. Riippuu mihin reissuun tekee. Tivattiin tämmösiä. Vähän lytistynyt tuolla paketissa, mutta
saa jotain tuohon sitten. Vaikka lautasen päälle, kun tekee hot wingsejä tai jonnekin kohdisaan laitettua näitä tämmösiä. Mäkin käsitin, että näissä on ollut vähän paksumpia, mutta nää olisi tarkoitus niin kuin airfryeri tai jonnekin laittaa, mutta ajattelin nyt, että olisi vähän paksumpia ollut, mutta kuvassa näytti ainakin paksummalta ja toi muoto vähän, joo, halpoja kumminkin oli, niin ei tosiaankaan kyllä maksanut paljon, että se on jotain 1,5 euroa vissiin toi läjä tosta noi kananmuna kennot, niin ne oli kappaleelta jotain euron luokkaa ja sit tuli tämmöset polvituet salille tai jonnekin, niin tuli tällaiset. Vaikuttaa ihan hyvältä. Pistetään jalkaa ja sitten tässä on nämä kiristyslenkit. Näitä kaksi kappaletta ja päästään sitten jossain kohtaa testaamaan näitä. Jos tekee jotain mavea tai jotain, niin mulla on aika heikot polvet ainakin. Mulla on ainakin aika heikot polvet itselläni. Niin nää on kyllä todella hyvät siihen hommaan. Sitten tuli tähän mun kelloon. Kelloon tuli tämmöset hihnat. Kokeillaan näitä hihnoja. Niin nääkin on jotain ihan niinku naurettavaa 2 euroa. Elikkä tässä on mun vanhat hihnat. No niin, nyt mun on nahkahihnat. Aika hyvän näköiset. Nää pitäis olla aitoa nahkaa nää. Nyt lähdetään laittaa ranteeseen. No niin. Siinä. Hyvät on. Itse asiassa yllätyin taas jälleen kerran näistä. Kyllä on hyvät. Hyvä nahkane. Sit saa, jos nää vaikka hajota jotain, niin nää taamatee, niin hyvä homma. Tyytyväinen ollaan vieläkin. Tää on vähän mielenkiintoinen kanssa. Tilasin tämmösen lampun. Tässä on vissiin aurinkokenno ja hyvä tämmönen lamppu. Niin ei tarvi katso pattereita ollenkaan. Niin patautuu itsestään tolleen. Aika kiehekaski. On kyllä. Todella tyytyväinen. Sit tän saa niinku roikkumaan kanssani. Joo. Todella hyvä. Vau. Wow. Siinä. Dynamo lukee tossa noin. Oikein hyvä. Viimeinen paketti lähtee. Aukasemaan. Elikkä tää on sit semmonen kanssa todella hyvä. Todella hyvä juttu. Tai ainakin pitäis olla todella hyvä juttu. Vau. Wow.
Nice. Hyvä homma. Vaikuttaa kyllä todella hyvältä, hei. Siinä. Puukko. Vankka. Vankkaa tekoa. Tai ihan sen tuntunenkin, että täällä voi vähän lyödäkin. Mut joo. Tämmönen kanssa vähän erähenkinen puukko ja tietenkin kotonakin voidaan käyttää. Tää pitäisi olla itse taottu. Taottu puukko. Aika paksu toi. Vaihasi jos näkyy siihen kameralle, niin tosiaan joo. Tähän tulee heti testiin, kun päästään kokkailemaan. Joo. Wow. Laitetaan joo. Tää menee ehdottomasti hei testiin. Tää puukkoni. Täällä on tämmönen lenkkikin, että saa sitten jotain narua kiinni. Saa vaikka roikkumaan, jos haluu jonnekin. Mut joo. Näitä olisi tarkoitus ehkä jossain vaiheessa katsoa lisääkin näitä puukkoja tuolta Temusta, niin ei ainakaan tähän hätään vielä katsota, mut hei, tää video alkaa olla tässä, sanokaa mitä olette mieltä ja sitten toi kyllä ainakin oman suosituksen mukaan nämä kaikki tavarat, mitä mä oon nyt tilaillut tässä monella videolla ja tällä videolla, niin ollut kyllä ihan laadukkaita. Tääkin on todella laadukkaan tuntuneja. Noi kaikki tosiaan toi takapakka pyörään, minkä yhden videolla, takatalvivideolla pistin siihen, että kun tilasin sieltä, niin kestänyt hyvin. Nyt ei ole tietenkään päässyt vähän aikaa, kun on sairaslomalla, niin polkemaan, niin. Mutta silloin kun ennen sairauslomaa, kun poljettiin se 80-100 kilometriä ja ehdittiin polkeen, niin polkeen se vaihdon jälkeen tossa, niin kestänyt kyllä hyvin. Tyytyväinen on kyllä ihan jokaiseen tilaukseen, mitä on tehnyt. Et tietenkin yksi paketti oli ainoa, mikä jouduttiin lähettää takaisin, niin oli, että oli hajonnut matkalla. Ja siitäkin palautukset saatu hyvin takaisin. Moitteetta, ei mitään valittamista mihinkään asiaan. Ihan luotettava ollut Temu. Mut ei mitään hei. Pistäkää kanava tilaukseen ja kattokaa mun videoita ja siellä on aika hyvällä suosiolla ollut mun makkaranperunan video. Kattonut ja aika paljon tilaajia tullut. Vielä kerran tilaajille, nyt on joku 200, mitä on 221 vai tilaajaa, niin kiitos paljon, se auttaa.